Hei, ja tänään mä avaan joulukalenterin 11. luvun. Ja viimeksi Lego Friends-kalenterista tuli lumiukko. Ja Chupa Chups-kalenterista tuli Coca-Colan makuinen tikkari. Ja nyt avataan Lego Friends-kalenterin 11. luvun. Voin sanoa vain yksi juttu. Tää pysyy. Siis tässä nää pitäisi olla täällä, mutta tää ei siis pysy millään. Oh, aivan sama. Avataan nyt Chupa Chups-kalenteri. Joo. Tavallinen Chupa Chups-tikkari. Se on omenankaa. Ja tässä kaikki. Nähdään huomenna. Moi moi!